Jesper Pitulainen, ollaan täällä Raumalla. Millä fiiliksillä tulet lukkoon? Ihan hyvillä fiiliksillä, että eilen lähdettiin Savonlinnasta ajamaan ja pitkä ja raaka oli matka, mutta päästiin perille. Ihan mukavalta on kaikki vaikuttanut alkuun ja hyvin on lähtenyt liikkeelle. No se oli yllättävän helppo sitten, kun Risto otti yhteyttä täältä ja kertoi hommista, miten täällä hoidetaan ja minkälaista pakettia tänne ollaan rakentamassa, niin ei siinä oikein sitten tarvinnut kilpailla muiden kanssa enää, että se oli aika selvä päätös sitten. No on tässä jokunen tuttu ja sitten on jokunen ihan uuskin kasvu, että eiköhän tästä hyvä soppa saada kasaan. No pienkokoinen ja pyritään nyt ainakin tämän kesän aikana niin saamaan sitten jalatkin liikkeelle, että saataisiin semmoinen vikkelä pikkupaketti kasaan. Ja varmaan tuon semmoista taitoa ja kiekollista osaamista ja juonikkuutta tuonne kentälle ja yritetään ainakin parhaani mukaan. Toivon mukaan tuhoisaan jälkeen, että sitä nyt lähdetään onnistumista hakemaan ja toivottavasti saa näyttöpaikan ja sitten pystyy käyttämään sen ja sitten katsotaan mihin asti se riittää. Täällä lopetettiin viime kausi ja täällä tuntui olevan helvetin hyvä tunnelma täällä hallissa, että Lappeenrannan ja Rauman kannattajat otti siinä hyvin kilpaa toisistaan ja jatketaan siitä mihin jäätiin viime kaudella ja koitetaan kirkastaa mitallia sitten. Olavi Vauhkonen, ollaan Lukon pukukopissa. Oletko ensimmäistä kertaa täällä? Miten sopimuksen päädyttiin? En ole itse asiassa ensimmäistä kertaa, että 18-vuotiaiden kisat oli muutama vuosi sitten, että noin 5 vuotta sitten oltiin. Että ja sopimuksen päädyttiin, että Lukko oli kiinnostunut ja ei hyvä paketti ja hyvä organisaatio, niin mikä siinä tulee? Näin, totta kai lähdetään kirkastamaan mitalia. Se on se pääjuttu, että vedetään nyt kesä kunnolla ensin ja laitetaan itsemme kuntoon ja laitetaan mitallikirkasta sitten. No onko tuttuja kavereita Lukorivissä? Kyllä siinä muutamia, että enemmän on tuntemattomia, että ei kaikki vaikuttaa hyviltä ei. No kyllä mä kokoa tuon ja loppuun asti pelaamista, että se on aina ollut semmoinen, että taistellaan viimeiseen asti. Mä just niin kuin Piitulainen tuossa äsken sanoi, että hieno tunnelma oli pronssipelissä, että jatkakaa samaa mallia. Näin. Jonne Virtanen, olet Lukon pukukopissa. Asiat tapahtuu aika äkkiä. Tänään kävit aamust Jypin kanssa sopimassa ja nyt ollaan täällä. Millä fiiliksellä Raumalla? Hyvin. Hieno mahdollisuus mulle, että hieno päästä hyvään porukkaan ja täällä on hyvä puumi päällä ja ollut hyvä meininki peleissä. Hyvillä mielellä. Ja molemmat Jyppi ja minä niin nähtiin parhaana ratkaisuna, että ei siitä sen enempää. Valmentaja tietää, mitä mä pystyn tuomaan ja mä tiedän, mitä valmentaja odottaa mut. Niin tarkoitus olisi pelata, se on voittavaa kiekkoa. Kyllä no. Omistani huolenpide. Ei mitään, samanlaista meni kuin viime vuonna. Että oli täällä oli kiva käydä pelaaja, oikeastaan Jyväskylässäkin oli niin kuin paljon faneja mukaan. Niin karnevaali tunnelma.